Ei, kyllähän sieltä oli apua. No vittu. Nyt vaan chantataan tuo. Joten mä kuulin semmosen hauskan, että tässä on semmonen hauska bugi. Missä sen to? Tossa. Aha, tuossa ja tyyt tosta noin. Ja tän pystyy tota, samaan aikaan kun nää kuuluu, niin ne pystyy sanomaan tuohon voicelockiin. Tällä tavalla. En tajuu, että miksi se tuli tosta, se ei saanut tappaa tätä slinkiä. No ei kattele niin väliä. Ahahaha. Vittu ärsyttävän kuulunen. Nyt otetaan tää kolmaskin tästä näin, niin... Muistakseni tuota Shrykulia ei kai ettees tarvinnu, jos ei halua käydä plastamassa ylimääräisiä mudokaneja. Otetaan se nyt kuitenkin. On tää niin pädäs, että onhan se pakko ottaa. Tos mitä täällä oli. Joo, ei sitä tarvinnu. Nyt voisi vaikka mennä pois, mutta taas nyt, että... Jep. Ja toi tulee tosta ja tappamaan. Ei pitää kun yrittää mennä siitä. Että unohdin tommosen. Mennäsin kusta. Tapetaan tuo tosta, ettei tapeta näitä vahingossa, niinku ekalla kerralla tehtiin. Sitten mä ajattelin vaan, että antaa olla ja en pelastunut noita. Sodan noinkin nyt tällä kertaa matkaan mukaan. Now we are good to go. Päästään seuraavalle chulakille. Outo sinänsä, että kun on chulakkeja ja tämmösiä, niin täytyykö se niiden glukkaneiden ja slikien käydä niinku näissä kaikissa, hypätä ylös ja mennä käymään oveessa ja käydä vetämässä vipua, että yksi ovi aukeaa, että ne pääsee niinku tyyliin seuraavalle chulakille. Niin joo. Vaan sekoili, että onko mä menossa mukaan takaspäin. Mut joo, tää oli kakkonen, nyt päässään kolmoselle. Ja mitä chulakkeja muistakseni? Kakkonen? Häh? Oliko mukaan ykkösellä käyny? No. Muistan ainakin, että mä oon niinku... Niin no se ykkönen vissi oli se... Rupture Phanopsi itessään se... Alkupaikka siinä. Kato taas. En kyllä nyt muista yhtä. Tänne pitää vissiin mennä. Herätto tuos liki ja... Ja se tonne noin. Näin. Otan tuo tuossa mukaan. Ja... Pistän se syömään toi. Et, no, eikä mukaan osunut. Vedetään tuota vipua. Siis lähtee sähköt pois. Käyn katsomassa kuitenkin tätä karttaa vielä täällä. Ihan vaan huvin vuoksi. Eli nyt ollaan sitten... Tuossa. Nuo on neljä... Siis kolme muuta paikkaa. Tuossa yhdessä on kaksi semmoista erillistä paikkaa, niin... Sillä ostin noita. Sitten noi pisteet. Mä ekaksi mietin, että mitä ne on, niin... No noita mudokaneita, että miten monta niitä siellä on.
jossakin on yksi ja jossakin on kaksi samassa ruudussa. Missään ei tainnut kyllä olla kolme tai neljä. Joku pelin tekee, että ei jaksanut alkaa koodaamaan tai sitten tekemään noita kuvia tolle, että olisi saanut kuvia tekemään niin, että siinä olisi ollut kolme yhdessä. Joo, mutta tuossa äsken yritin pitää sitä Scrabania sitä yhtä huijausta siinä, mutta no ei se tullu. Mikälainen tää oli? Okei. Tossa vivusta varmaan saa nuo. Okei, nyt mä en kyllä muista nää yhtä, että... Ai kun niin, jotainhan pystyy... Niin. Tuossa vedetään... No. No niin, kävele siitä ja... Mäkin saisi tulla tästä. Kun ette nyt molemmat yhtään katlis. No ne onneksi ollut vihamielisiä. Ja alkanut tappaa mua heti. Otan tää mukaan. Tää sit tuohon kohtaan. Vittu, pysy siinä. Oho, meni pitkäksi. Sulla on kyllä lyhyt muisti. Nyt pääsään seuraavaan paikkaan. Mulla oli kolme. Niin on toisella, miksi mä vaan... Chantaa sieltä toisella, niin se toinen tappaa sen saman tien. Kävään tämmöstä tuota vipua. Tuota se nyt pois, mutta täällä oli vielä mudokaneja. No vittu, en mä sano noita pois. Nyt on tulee tänne. Eikä saa mennä pois. Nyt ei kai pitäisi olla enempää hälytyksiä. Tässä näin, varmuuden vuoksi. Näinkö? No, vittu. No joo, nyt mä teen sen yhden ylimääräiseksi. Ei, älä nyt sitä... En tossa slugissa ollut mitään hyötyä. No, ihan sama. En mä noita tarvii. Tarvii pelastaa niitä. Näin tässä käy ekallakin kerralla. Viime kerralla. Ihan vaan. Siis ihan miten... Vittu, mikä se sana on? Ihan miten vaan. Niin. Vieläkin on kyllä vaivaa tää flunssa pikkusen. Oi tää kenttä. Tää oli ikävä. Oi! Hyvä tässä on toille poleka. Niin se taas mennekin. Noniin, mehän nyt. Tuli muuten noista ovissa mieleen, että tää on kyllä sinänsä hyvä, tai semmonen helppo tehdä tommonen tassattu speedrunni tässä
ei mistä. Eli jos niinku feilaa, niin voi mennä tuossa ovessa takaspäin ja sitten esittää, että ahaa. Ja sitten, että niinku tulee vasta tähän ja leikata se feltu kohta pois. Muistaakseni, no en kyllä muista, mitä oli siinä kakkosessa. No, kuitenkin. Vittu. Hui. Sinä taas, että tuo menee tuosta. Okei. Se olikin vähän pidemmälle. No menehän nyt siitä. Noin. Tähän kohtaan se ei pitää tulla. Joo. Typätän tohon ylös. Noin. Okei, mitäs nyt sitten?